mitä pitemmälle sen päästään, sitä vaikeampi sieltä on ylös päästä. Tuntui, että on vaan niinku turhaan säilytyksessä. Se oli niinku se sana, mikä koko ajan pyöri mielessä. Niin minulla kuin äitillä ja iskällä, että minä olen säilytyksessä siellä. Oli sellainen niin kuin kannustava ja mukava ympäristö, jos mielisairaalasta sellaista voi sanoa. Mutta sitten toinen hoitojakso oli ihan yhtä painajaista, että se oli... Vasta voi sanoa, että tervehtyminen alkoi siitä, että kun lähdin kävelemään omaehtoisesti pois osastolta. Se ei niinku... Toinen osastojakso ei toiminut minulla ei millään tavalla. Joo. Toimi siinä suhteessa kyllä, että kun kotia pääsi, niin oli, että minä en enää ikinä halua tuolla. Avaimia on oppinut arvostamaan ihan älyttömästi. Ihan niinku perusavainta, että siellä saat sen avaimen käteen, saat avata sen lukon. Pääset ovesta yksin ulos. Et tarvii saattajaa siihen. Ja se, niinku, se normaalin arkisen elämän eläminen on tällä hetkellä luksusta. Heti osastojen jälkeen niin meni pitkään, kun uskalsin yksin lähteä kaupassa käymään. Et minua stressasi ihan hirveästi se, että mitä ihmiset ajattelee. Mitä ne kun näkee minut, niin mitä niillä liikkuu mielessä. Ja jos on lenkillä, niin leimataanko samaa tie sitten, että se on taas sairastunut uudestaan. Minusta vieläkin tuntuu siltä, että ihmiset ajattelee, että nyt se liikkuu, että kohta se on taas. Vaikka ei niin todellisuudessa eihän ihmiset näitä ajattele, mutta ne on niitä, mitä minä niin pyörittelen mielessä. Kavereihin ei riittänyt energia silloin yhdessä vaiheessa ja millä tavalla minä suljin käytännössä kaverit kokonaan pois, josta minä todellakin olen pahoillani, mutta kun ei yksinkertaisesti jaksanut. Vieläkin on tiettyjä tilanteita, mitkä vaatii tosi pitkän valmistautumisajan ennen kuin henkisen valmistautumisajan, että uskaltaa lähteä.